Huomenta. No nyt tullu. Metsämä niin sanoin. Imeke visua paska. Onneksi tuli eilen laitettua ketjut. Traktori ja lana on perässä. Ja kokeillaan lähtö, kun se kääntyi. Niin otetaan ensimmäiset auraukset tuosta. Lähti ja se huonosti käänti. Lähti kuitenkin.
Siinäpä sitä nyt. Siellä olikin sähköjohto tuolla. Sähköjohto meinas lähtee. On siinä vaan aika paljon tavaraa tässä täynnä. Ei sillä tuolla kasvua tämän tarkemmin otettua. Tää lumikolalla tönien niitä. Aika paljon tullut. Varmasti on sitä yli 10 senttiä. Autoja on pihaa täynnä, että ei sovi tuonnekaan menemään. Siellä on varmaan se vesiletku tuolla hangen sisässä. Tuo pitäisi siirtää tuosta eistä poikki, että saisi tuonne ruveta lykkimään niitä lumia. Siellä on lääniä. Se on varmaan huomisaamuna seuraavan kerran tehtävä tämä sama homma. Ei mitään. Palaa.